Tämä video on tehty yhteistyössä Blue Microphonesin kanssa. Jep, yhteistyö jatkuu ja tällä kertaa luossa onkin tämä pieni ja söpö Yetin sukulainen, eli siis Yeti Nano. Hyvää päivää kaikkia, tervetuloa Pupupuuron Nerttinokauksen pariin. Tänään on siis luossa tämän Blue Yeti Nanon esittely, testaus ja mun mielipide tästä mikistä. Mä oon oikeesti käyttänyt tätä mikkiä jo puoli vuotta ja moni onkin huomannut tämän joidenkin mun muiden videoiden taustalla. Mutta äänenlaadusta kukaan ei oo kommentoinut, vaikka mä oonkin nauhoittanut tämän kanssa jo aika monta videota. Se on oikeesti hyvä merkki, koska se tarkoittaa, että tän laatu on todella lähellä sitä isoa aitoa Yetiä. Mut joo, tsekataanpa nyt speksit ja katsotaan kuinka lähellä tää on sitä oikeeta isoa Yetiä. Elikkä siis tää Yeti Nano on yksinkertaisesti selitettynä normaalin Yetin ja Snowballin välimuoto, johon on sekoitettu molemmista puolista jotain mukaan. Monimutkaisemmin sanottuna Blue Microphones keksi vaan lyödä Yetin pöytään ja kutistaa sen pienemmäksi ja tujummaksi paketiksi, joka kuitenkin pakotti jättämään yhden kondensaattorielementin pois. Taajuusala ja näyttönottotaajuus jäivät siis ennalleen, mutta nauhoitusmuodot ovat tippuneet samaan kuin Snowballissa. Elikkä siis RIP-stereonauhoitus. Itseäni ei toi menetys haittaa oikeastaan yhtään, koska mä en käyttänyt sitä stereoäänitystä kertaakaan sen viime reviewin jälkeen, mut joillekin toi voi olla aika valtava menetys. Katson teitä, ASMR-tubettajat. Mut ei tässä ollut vielä kaikki Yeti Nanon jekut. Erikoisuutena on tähän lisäksi vielä se, että tää Nano osaa nauhoittaa ääntä 24-bittisenä, jota tää normi Yeti ei osaa tehdä. Tää on erittäin erikoinen valinta Blue Microphonesilta, sillä ennen Nanoa tai 24-bittisyys oli rajattu vain huomattavasti kalliimpaan Yeti Prohon. Ja mitä tää korkeampi bittimäärä sit niinku tarkoittaa? No se tarkoittaa parempaa dynamiikkaa nauhoituksissa, mutta jos ihan totta puhutaan, niin voin spoilata, että sitä ei oikeesti ees huomaa. Mut joo, on tää Yeti Nano silti oikeesti erittäin erikoinen pakkaus. Mun piti sanoa vaan se, että mun mielestä tää Yeti Nano on oikeastaan kaikin puolin vaan paranneltu pakkaus ulkonäöltä Yetistä, koska nyt tää on ainakin mun mielestä oikeasti vain järkevän kokoinen paketti, eikä semmonen mega iso möhkäle kuten Yeti. Eli tää siis sopii paremmin mihin tahansa se tuppiin, kun tää ei peitä niin paljon näkyvyyttä. Mikin mutetus ja kuulokepäästruu on nyt yhdistetty tämmöiseksi yhdeksi simppeliksi napiksi, jota pyörittämällä siis voi säätää kuulokkeiden äänenkovuutta ja painamalla mutettaa tää mikrofoni. Ja täällä mikin takana on vaan tämmönen yksi nappi, josta voi valita tämän äänityspatternin. No niin, nyt on aika pistää mikit testiin. Mukana on siis Yeti Nano, normi Yeti ja askeleen halvempi Snowball. Mä aion nyt nauhoittaa suoraan tähän Vegas Pro 16 Editisoftan klippejä, ja sun tarkoituksena olisi yrittää arvata, että mikä mikki on mikäkin. Puhun tällä hetkellä mikrofoniin numero 1. Olipa kerran pieni Yeti, joka ei ollutkaan niin pieni äänenlaadultaan. Seuraavaksi mikki numero 2. No niin, tää on nyt sitten mikki numero 2. Pieni Yeti Nano istui nörtin pöydällä kahden kaverinsa Yetin ja Snowballin kanssa. Samalla nörtti pohti, että miksi mulla on näin monta mikkiä. Seuraavana mikki 3. Terve, nyt on käytössä mikki 3. Kaikki pöydällä olevat mikrofonit olivat hämmentyneitä siitä, miten samalta he kuulostivat, vaikka hintaeroakin heiltä kyllä löytyy jonkin verran. Mun mielestä ainakaan ero ei ole valtava minkään näiden välillä, mutta siis mikki numero 1 oli Yeti, mikki numero 2 oli Snowball ja tää mikki numero 3 on Yeti Nano. Hieno juttu tässähän on se, että siis toi Blue ei lähettänyt mulle pelkästään tätä mikrofonia, vaan lähetti mulle myös heidän Boom Arminsa, eli tämän Blue Kompassin. Mä oon erittäin innoissani tästä sitä varten, koska mä olen käyttänyt aina
sori, kameravalaistus. Niin siis mä oon käyttänyt aina ennen tämmösiä Kiinasta tilattuja tosi halpis jalustoja, joten nyt on mahtava päästä testailemaan, kuinka paljon erilainen tommonen oikeesti laadukas jalusta nyt sitten on. Mä en tiedä, onko tässä mun telineessä joku virhe, mut siis näitä, mikä liian, saranoita, ei saa kiristetty tarpeeksi kireelle. Siis oikeesti, näin kun pistää ja yrittää kiristää, noin, niin kireellä on kuin saa. Ei tuu mitään. Mä taistelin tän kanssa varmaan pari tuntia ja voin todeta, että tää mulle lähetetty teline on oikeesti virheellinen. Ainut tapa, jolla tän saa pysymään alhaalla, on vastapaino, elikkä juu, nyt mun telineessä roikkuu vesipullo. Harmi juttuhan tää on, mutta palataan nyt sitten mikrofonien pariin, ne sentään toimii. Varmaan huomasitte, että Vegas-nauhoituksessa ei ollut äänenlaadussa hirveästi eroa, mutta näiden iso ero on oikeesti siinä, kuinka herkkiä nämä mikrofonit on. Eli siis, tämä Yeti Nano on oikeasti ihan järjettömästi herkempi kuin nämä kaksi muuta. Toiseksi herkin on Blue Yeti, ja sitten vähiten herkkä on tämä Snowball. Mut joo, nyt mä näytän teille, millä teholla, tai siis minkä tehoinen, tämä Yeti Nano on täysillä. Se on nyt 76%. Tässä tulee ihan hullu. Okei, no niin, voi hitsi. Tästä tulee ihan järjettömän herkkä. OBS varoittaa jo nyt, että se menee EAR-reipiksi, vaikka mä kuiskaan tässä oikeastaan niin hiljaa kuin mä pystyn. Ja toi surina, mikä tässä taustalla kuuluu, se on mun tietokoneeni, ja se kuuluu näin kovaa. Tää on ihan järjettömän herkkä. Siis niinku oikeesti, tää on niin hullu. Mut joo, seuraavaksi Yeti. Ja joo, nyt on sitten Yeti käytössä, ja tää on 92%, ja mun mielestä tää on oikeesti oikein loistava äänenkovuus tälle. Et joo, kyllä sen sille täydellekin teholle voi pistää tietysti. Noin, ei eroa varmaan edes huomaa, mut sitten Yetistä löytyy vielä tää gain-nappi täältä takaa, jonka kanssa tästäkin saa EAR-reipin herkkyyden, jos haluaa. Oh, väärä suunta. Näin päin. No niin, nyt me saadaan tästä semmoinen samanlainen. Onks tää nyt saman? Joo, on se samaa tyyliä, että pitää kuiskata. Joo. Ja nyt sit vikana vielä Snowballi, ja tää on 100%. Et joo, tää on selkeästi hiljaisempi kuin noi kaksi Yetiä tässä, että tää tekee homman, mutta ei tällä voi tehdä mitään etäistä ASMR:ää, vaikka sepä ei nyt olekaan mikään iso menetys, mutta silti. Itäinen ASMR. Mitä hemmetti mä höpötän? Entäs läheinen ASMR? Tämä on Nörtti ASMR. RTX 2080 on aika kovan näyttis. Pystyykö toi pikkujäti ollenkaan haastamaan tätä mestaria? Uusi haastaja lähestyy. Tuleeko tämä yhtään lähelle tota oikeata jätiä ASMR:ssä? Olipa kerran pieni nörtti, joka puhui huoneessaan yksin mikrofoneille. Sen pituinen se. No, tää nyt ei tullu yllätyksenä. Tää video menee oikeesti ihan samaa rataa, mitä mun vuosi sitten tekemä Yeti vs Snowball Ice. Mut joo, nyt on lopputuloksen aika. Mikä mielipide mulle jäi Nanosta? No, se on siis vaan oikeesti kutistettu Yeti.
Muutama toiminto heitettiin mettään ja runko pakattiin pieneksi. Ja tuloksena on sitten Yeti Nano. Tää on hyvin onnistunut välimuoto Snowballin ja Normietin välillä. Ja hintakin on suoraan siinä keskellä. Suosittelen kuitenkin odottamaan alennuksia, sillä nää Blueen suositushinnat ovat perustyyliin liikaa. Ja sit olis vielä tää kompasmikkiteline. Mitäköhän mä tästä voisin oikein sanoa? Ihan hyvälaatuiselta se oikeesti vaikutti, mutta kallis se on. Ja oma kokemukseni tästä ei nyt vaan ollut hyvä. Joten en mä tätä kyllä erikseen ostais, mutta Yeticaster-paketissa tää on kyllä aika houkutteleva. No, tää video alkaa nyt niinku olemaan paketissa. Oli ihan mukava päästä taas testailemaan Blueen tarjontaa, mutta aika arvattavissa nämä tulokset kyllä oli. Toivottavasti kuitenkin sait jotain irti tästä videosta, ettei tää ollut ihan tylsä. Mut joo, kiitti nyt vielä Blueelle tästä toisesta yhteistyömahdollisuudesta. Ja kiitokset sulle katsoja, kun katsoit tämän videon niin kuin loppuun asti. Aika jännää, kun tää on periaatteessa sama video, mikä se edellinenkin, niin miten jaksoit. Joo, vau. Ei mulla oikeastaan mitään muuta tässä enää, että joo, seuraavaan kertaan. Moro!